On yritetty syöttää sellaista ajatusta, perussuomalaisista ei ole mihinkään. Mikään muu puolue tässä Kotkan kaupungissa ei ole saanut lehdistöltä niin paljon tilaa, millimetriä kuin perussuomalaiset. Tiedättekö miksi? Nollaa ei haukuta. Eli ainakin olemme nollan yläpuolella, kun lehdistö on ottanut meidät niin hyvin vastaan. Olemme tuolla valtuustossa tehneet hyvää työtä ja saaneet sellaisen aikaiseksi, että valtuustotyöskentely käy niin, että 47 valtuutettua on aina joka kokouksessa 4 valtuutettua vastaan, kun heillä ei ole muuta sanottavaa kuin se, että mitä perussuomalaiset tekee. Sen takia perussuomalaiset ovat siellä niin vahva puolue, että virkamiehet aina vapisee, kun perussuomalainen kävelee heidän ohitseen. Mitä aloitimme viime vaalikaudella ensimmäisessä kokouksessa tekemällä yhden aloitteen museomestarista, niin mitä tapahtuikaan? Kaupungin virkamiehet kävivät heti luottamusmiesten kimppuun, kun olimme tehneet valtuusto-aloitteen siitä, että tähän kaupunkiin vihdoin saataisiin rehellisyyttä myös kunnallispolitiikkaan. Ei käynyt aikaakaan, kun meidät haastettiin tuonne poliisitalolle kuulusteluihin. Se oli surkuhupaisaa, kun poliisi teki kuulustelut. Meidät kutsuttiin kaikki samalla minuutilla tuonne kaupungin talolle. Ja Kotkan torin ympäri mustat autot kiersivät kuulustelijoita ja ajoivat tuonne ja kuulustelivat meitä. Mutta emme olleet tehneet mitään väärää, vaan olimme pyytäneet oikeutta museomestarille, kun häntä on käsitelty väärin. Sen jälkeen hallinto-oikeus totesi Kouvolassa, että perussuomalaiset ei ole tehneet mitään väärää ja valtuustoaloitteet olisi pitänyt käsitellä. Mutta kaupungin virkamiehet on sen verran jääräpäistä porukkaa, panivat meidän aloitteen alimmaiseksi ja sitä ei ole vieläkään käsitelty. Eli he eivät halua oikaista tätä museomestarin vääryyttä. Ja sen jälkeen keksivät, että tehdäänpä tästä museomestarista tappouhkaaja. Tehän tiedätte, hyvät ystävät, aina kun joku rikos tapahtuu, siitä on tehtävä rikosilmoitus. Mutta museomestarista ei ole tässä asiassa tehty rikosilmoitusta. Ja hänet on kuitenkin laitettu käräjäoikeudessa lehdistön painostuksen alla tappouhkaajaksi. Kun hän ei ole kirjettä lähettänyt sinä päivänä minkäänlaista tuonne kaupungin talolle, niin häntä kuitenkin, kun Kouvolasta joku työsuojelupäällikkö pyysi kirjeen tänne ja toimitti kaupungin talolle, pitivät salaisten ovien takaa kokouksen ja keksivät, tehdäänpäs Kervisestä tappouhkaaja. Näin lavastus meni eteenpäin. Minä olin Kouvolassa käräjäoikeudessa todistamassa, että museomestari ei ole sitä kirjettä lähettänyt tänne kaupungin talolle, eikä hänellä ole syytettä päällä, että hän olisi tappouhkaaja. Siitä huolimatta käräjätuomari Laamanni ohitti minun todistusaineiston ja vain ahneiden asianajajien todistus oli painavampaa kuin se rehellisyys. Tehän tiedätte, oikeuslaitokseen valitaan poliittisin perustein tuomari. Poliittiset tuomarit pääsivät tekemään päätöksen. Tästä yleinen syyttäjä, joka oli kokouksessa, ei tyytynyt päätökseen ja sanoi, että tästä on valitettava hovioikeuteen. Mutta hän oli niin lähellä eläkeikää, että sanoi, että hän ei jaksa enää viedä tätä sinne ja sanoi Askolle,
että vie sinä tämä hovioikeuteen, niin mitä kävikään? Hovioikeudessa samat asianajajat ahneet olivat ajamassa tätä asiaa. Ja todettiin siellä, Asko Kervinen näytti, eli museomestari, että hän ei ole lähettänyt sitä kirjettä kaupungintalolle. Niin tuomarit päättivät, kuitenkin se on saattanut mennä. Ja mikä pahinta, ei käräjäoikeudessa eikä hovioikeudessa ole ollut luettavissa tämä kirje, joka olisi pitänyt olla, jota vastaan nämä lehdistö ja muut kaupunginjohtajat tukivat, niin sitä kirjettä ei ole olemassa, mutta museomestari kuitenkin tuomittiin ja laitettiin maksumieheksi. Minun oikeustajuni ei käy tällainen, että jos et ole tehnyt rikosta, niin miten sinä voit saada siitä tuomion? Tällaisia tapahtuu täällä Kotkassa useampia, kun otetaan yksi hallituksen kokous. Hyvät ystävät, te kotkalaiset, olitte tehneet kaupunginhallitukseen 84 muistutusta tai korjausesitystä, niin ne tulivat aikanaan kaupunginhallituksen käsittelyyn, mutta niitä ei otettu hallituksen esityslistalle, vaan oli siellä lattiarajassa nipussa muissa asioissa. Ja yksikään kaupunginhallituksen poliittinen luottamusmies ei auassu näitä kirjeitä, kun kaupunkilaiset olisivat kaupunginhallituksen kautta halunnut korjausta, niin ei avattu kirjettä. Nopea puheenjohtaja piippumies Salminen löi nuijalla pöytään. Asia on loppuun käsitelty ja on ilmoitusasiana. Näin kaikki 84 valitusta jäi käsittelemättä. Siksi tarvitaan Kotkan kaupunginvaltuustoon lisää perussuomalaista voimaa, että saataisiin oikean suuntaista asiaa menemään eteenpäin, että edes kaupunkilaisten tekemät valitukset ja korjauspyynnöt hoidettaisiin läpi. Siksi toivon, että uskallatte tulla perussuomalaisten listoille ehdokkaaksi ja näytämme sen, että vielä voidaan luottaa suomalaiseen oikeusjärjestelmään, vaikka siellä tuomarit onkin valittu poliittisin perustein, niin on vielä löydyttävä sellaista, että oikeuskin löytyy siihen asiaan, että todella sellaista syytöntä ei viedä eteenpäin. Nyt tämä varmasti minun osaltani riittää. Toivotan teille hyvää vappua. Kävelkää suoraryhtisenä suomalaisena. Puolustakaa yhteiskunnassa oikeutta, ei niitä, jotka piilaavat teitä silmään. Ainoastaan suoraryhtisesti ja pelkäämättä, että lehdistö ja oikeuslaitos teitä lyö. He eivät kuitenkaan tule päälle. Heillä on kyllä sana hallussa, mutta se sana, siinä ei ole oikeudenmukaisuutta. Sitä me vain vaadimme. Näköjään meidän piirin puheenjohtaja Raul Lehto on saapunut paikalle. Hän pitää varmasti hyvin painavan puheen. Hänhän toimii kunnanvaltuutettuna tuolla Pyhtään puolella ja vie asiaa eteenpäin niin, että me saamme jälleen nousemaan kannatuksen. Lehdistö kyllä jaksaa pitää meteliä, että meidän kannatuksemme olisi mukaan laskenut. Tuossa kansanedustaja Juho Eerola juuri sanoi, että saimme koko valtakunnassa 5,4% kannatusta ja nyt olemme reilusti yli 14% kannatuksessa. Tarkoittaisi, jos olisi kunnallisvaalit nyt tällä tuloksessa valtakunnassa, meidän 445 ehdokkaasta olisi noin 1500 mennyt läpi. Eli jonkunmoista eteenpäin menemistä olisi. Ole hyvä, Rauli, tulepas pitämään hyvää puhe. Kiitoksia.